Joo, sehän on Sunday. Lähetettäpäs alussa niin syntymäpäivä toivotukset. Elikkä myöhässä mennä päivän nyt, mutta siuron paperikeisarille ja trukkikuskille niin hyvää 40-vuotis päivää. Tämmöset terveiset, että siellä varmaan henkilö tunnistaa itsensä kellekä ne meni. Ensi viikolla pitäisi tulla sitten tosiaan tänne pihaamolle, niin se robottiruohon leikkuri, eli loppuu tuolla käsiin työnnettämällä, niin työntäminen, kun tänne tullaan sitten itse ajava leikkuri, ja siellä on ne pojat, niin on hiekkalaatikko hommissa. Tuossa on Emilia oma. Kottikärrit on siinä. On se ihan hyvä. Tuolla on pienempät. Siinä on viimeiset leikkut, mitä minä tässä pihassa käsin tiedän. Se oli siinä. Itelläkin osahtaa sitten niin 38 vuotta mittari ensi lauantaina ja syntymäpäivä ja kyllä minä sain siihen syntymäpäivän mennessä niin lähemmäs sen 20 kiloa pois, että saattaa jo ottaa satoja rammoja ja ihan vaijas, mutta en ruppe kuitenkaan kirimään sillä, että väkisi, että se on kuitenkin tuohon 3 kuukautta, että tulisiko sitä sen 3 kuukautta, niin hyvin paino lähtenyt, että ensimmäinen kymppihän se alku, siinä oli paljon nesteitä mukana, niin helppo, mutta tämä toinen kymppi sitten, niin siinä on suhteessa mennyt pitemmän aikaa kuin ensimmäisen kympin ottamisessa. Mutta tyytyväinen on. On ja eihän siinä niinku muutu miksikä, kun se 20 kiloa on pois, että minä jatkan ihan samoilla kuvioilla ruokavaliota ja liikkumista, mutta askelia kaikkia, niin mitä se tähän 20, paliko se on askelia vaatinut, niin 1 000 000 askelta tuli täytteen. 1 000 000 askelta ja ehkä semmonen, olisiko 700 000 askelta suunnilleen juoksemalla, niin vaikka sinne sinällä 3 kuukautta, eihän se minusta ei ole edes lyhyt aika, niin kuin lyhyessä ajassa, että suhteessa, niin kyllä se ette osannut niin kuin töitä tehdä, että liikkua todella paljon. Eilen niitä tuli 18 000 askelta ja 15 kilometrin juoksu ja näin poispäin. Mutta olo on helvetin hyvä monen vuotta, että ihan mahtava olo ja olotila ja energia ja näin nikkästi ja kunto kasvanut ihan vituutin. Ja jokuhan sanoo sitä nuhasta. Onko se näin, että se on ruoka, niinku terve, ruokavalio vaikutti siihen niin paljon. Syönyt kaikkea paskaa, mulla on se nokkavuoti jatkuva. Mullahan on niinku siitepölyallergia, mutta ei on nyt tarvinnut niinku nokkohan minä nyt hiero ihan niinku, nehän on kaikki nämä liikkeet, mitä minä tiedin, niin semmosia tapoja. Niinku Kimi Rääkkösen sekkiherra, jos moni Rääkkösen haastatteluja on kahtonut, niin Rääkkönenhän koko ajan joko niskoa kaivaa tai korvoa. Ja mulla se on tuo nenä, mutta niinku se nuha on hävinnyt. Semmonen niiskuttaminen. En tiedä, että oliko sekin hyöty, tuliko siitä samalla, kun on ruokavalion muuttanut ja ruvennut urheilemaan. Niinkö siinä kävi? Ja 54 minuuttia juoksin nyt 10 kilometriä. Ensimmäinen lenkki, minkä minä tein silloin alussa, niin
viidessä kilometrissä meni 56 minuuttia. Nyt minä juoksen 10:54, niin siinäkin on niin tullut huima parannus siihen juoksuvauhtiin. Mutta ei mitään, näillä jatketaan eteenpäin. Tämän päivän lenkki 18.01. 18 kilometriä ja 2 tuntia ja minuutti päälle. Semmonen rykäsy. 18 kilometrin rykäsy. Nyt tullaan sitten pari vapaa päivää pian tuossa, että viikonloppu on tullut nyt sen verran kovia lenkkiä juostua 15-18 kilometriä. Ja näin pois päin. Niin. Ja sitten oli se yksi kova vauhtijuoksulenkki, niin keskiviikkona katon. Keskiviikkona ehkä seuraava lenkki, mutta vähän olon mukaan sitten, että pitää kuunnella keho, että mitä se sanoo. Että sen kyllä tuntuu heti, kun se on niinku kondiksessa, että jaksaa tuossa painaa menemään. Mutta ei sinne mitään. Lopetellaan sunnuntai hommat näihin kuvia, tunnelmia. No, vähän on aurinko ruvennut nuomaa tuossa kärisyttämään, mutta mitäpä se haittaa. Ei muuta kuin näihin kuvia.